Morjensta! Mä oon Sofia Ahvenainen ja mä rakastan retkeillä luonnossa. Mä kävin viime kesänä yksin vaeltamassa tommosen 440 kilsan vaelluksen Pohjois-Ruotsissa nimeltä Kungsleden. Ja nyt musta vihdoin tuntuu, että mä pystyn käydä läpi noita kaikkia matskuja. Ja mä ajattelin nyt jakaa niitä tänne TikTokiin. Elikkä tervetuloa meikäläisen kanavalle ja tervetuloa samalla mukaan mun seikkailuihin niin tänne Kungsledenille kuin muuallekin. Mä rakastan retkeillä ympäri vuoden, talvella, syksyllä, keväällä ja kesällä. Ja mä asun Rovaniemellä, joten tää on aika hyvä base kaikille tuleville ja jo menneille seikkailuille. Mut kiva, että oot täällä ja tulevana kesänä tulee paljon Kungsleden matskua, mutta myös varmasti muuta retkeilymatskua. Ja laittakaa mulle kaikenlaisia kysymyksiä, jos teillä tulee mieleen, niin mä vastaan sitten videolla sekä Kungsledeniin liittyviä että muita juttuja. Nähdään retkillä. Bye!